Demokratia ei ole koskaan itsestäänselvyys, ja demokratian yksi tärkeimmistä kulmakivistä on oikeusvaltioperiaate. Euroopan unionissa on tällä hetkellä jäsenvaltioita, joissa oikeusvaltioperiaate on vaarassa. Euroopan unionin peruskirja kylläkin mainitsee oikeusvaltioperiaatteen artiklassa 7, mutta ei anna tarvittavia keinoja sen vartioimiseksi ja vahtimiseksi, että oikeusvaltioperiaatetta todella noudatetaan kaikissa jäsenvaltioissa. Sen takia unioni tarvitsee budjettilain, joka on kokonaan uusi laki, jossa oikeusvaltioperiaatteen toteutuminen jäsenvaltioissa kytketään siihen, saako jäsenvaltio unionin rahoitusta. Tässä esityksessä rahoitus voidaan jäädyttää, sitä voidaan vähentää, se voidaan peruuttaa kokonaan, jos havaitaan, että jäsenvaltiossa ei enää kunnioiteta oikeusvaltioperiaatteen keskeisiä elementtejä. Eli vapaata ja riippumatonta lehdistöä ja ennen kaikkea riippumatonta oikeuslaitosta. Myöskin kansalaisjärjestöjen täysin vapaa toiminta ja hallituksen kritisointi on aivan ehdoton ehto. Tästä on kysymys ja sen takia lähden neuvottelemaan parlamentin toisena pääneuvottelijana tämän äänestyksen jälkeen jäsenvaltioiden kanssa tästä erittäin tärkeästä budjettilaista.